Sitten pykälä 72, vastaukset tarkastuslautakunnan arviointikertomukseen vuodelta 2017, ja tässä vaiheessa annan puheenvuoron tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle Jorma Arolle. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutettu. Kiitokset hallintokunnille vuoden 2017 arviointikertomuksen havainnoista ja toimenpiteistä. Tässä palautteessa on paljon hyviä toimenpiteitä toiminnan parantamiseksi ja tehokkuuden lisäämiseksi. Näin saadaan tarkastuslautakunnan arviointikertomuksesta paras hyöty kaupunkitoimintoja edelleen kehittämiseksi. Kiitoksia. Kiitoksia ja keskustelua pykälästä. Keskustelu päättyy ja kiitoksia.